Tampereella pidettiin viikonloppuna taitoluistelun SM-kisat. Ja mukana tapahtumassa oli myös taiteilija Rauno Manninen, sillä hänen teoksissaan kukkivat jääkukat, eli kukista tyylitellyt luistelijoiden figuurit. Hakametsässä taiteilija ja hänen mallinsa pääsivät tutustumaan toisiinsa. Ensimmäisenä teoksia ennätti kisakiireiden lomassa tarkastelemaan kilpailuuransa jokin aika sitten lopettanut Elina Kettunen. Hänen kuvassaan onkin suorastaan historian siipien havinaa. Niin siis tämä tuli viikkoa ennen kuin sä ilmoitit lopettavasi niin valmiiksi. Ja sitten se on kuivanut siitä lähtien. Ja näitä kuukausi 2 kestää kuivaa ennen kuin se on läpikuiva. Niin se on sellainen kosketus. Sä näit nyt tämän oman kuvasi aivan ensimmäistä kertaa. Mitä tuli ihan ensimmäisenä mieleen, kun katselit sitä? Mun mielestä se itse asiassa näyttää kyllä ihan minulta. Että mun mielestä se on tosi hieno ja kiva nähdä itsestä tommonen niin kuin vähän erityyppisempi taideteos. Taitoluistelu on liikettä ja energiaa, jonka vangitseminen kuvaan on taiteilijalle haastava työ. Se täytyy näkyä teoksessa. Se täytyy näkyä teoksessa, että se on jännittynyt se lihas seuraavaan liikkeeseen. Ja taiteilijan täytyy nähdä se kokonaisuus. Mitä tapahtuu ennen tätä kuvaa, mitä tapahtuu tämän kuvan aikana, mitä tapahtuu seuraavassa kuvassa. Ja sun pitää ennakoida se, jotta sä saat rakennettua sen kokonaisuuden, joten siihen tulee se liike. No siis tämä kuva oli ilmeisesti sellaisesta tilanteessa, jossa mä oon tekemässä hyppyä ja tulossa siitä hypystä alaspäin. Eli no sinänsä suoraviivaisenahan siellä pitää olla tuommoisessa pystyasennossa ja mahdollisimman tiukkana ja kapeassa ja tiukassa paketissa, että siinä mielessä se kuvaa kyllä ihan osuvasti sitä ja sitten on kyllä erittäin mieltynyt tuohon tuommoiseen yksinkertaiseen ja pelkistettyyn tyyliin maalata. Ja sitten tässä on ideana tämä, että tämä oranssi kukanvarsi, joka johtaa käsiin eli kukkiin, symbolisoi sun energistä vartaloasi. Tämä oranssi väri energisyyden symbolina. Ja sitten mä oon muotoillut sun kasvon muodon tuohon pääkukkaan. Siitä on nimi varsinaisia jääkukkia. Kuinka lähellä taidetta vai onko taitoluistelu itse asiassa taidetta sun mielestä? No, on se siis omalla tavallaan, mutta ei nyt varmaan ihan siis tällä, että en mä siis esimerkiksi ole mikään siis sillä taiteellinen ihminen, että en mä ole mikään hyvä piirtää tai mitään, mutta siis siellä jäällä sitten se esiintyminen, niin onhan sekin omaa taidettansa. Ilmettänyt. Niistä niin kuin välittyy semmoinen niin kuin se tunne periaatteessa, mikä mulla on ollut niin tuossa tilanteessa, niin jotenkin se voi vähän niin kuin aistia ja sitten muutenkin sillä hauska nähdä, että tunnistaa noita muitakin. Mikä se on se tunne, mikä sulla tuossa tilanteessa on? Toi ainakin, niin se on oikein semmoinen nautiskelukohta siinä, että siinä niinku melkein näkeekin sen pienen hymyn kasvoilla. Parhaat tunnelmat jäällä syntyvät siitä, kun kaikki menee suunnitelmien mukaan. No varmaan se, jos on semmoinen onnistunut ohjelma alla, niin sitten ne vikat fiilikset ja ne ohjelman viimeiset sekunnit, kun siinä se adrenaliini sitten niinku purkautuu ja sillä että yes, että tää oli tässä, että se on varmaan se hienoa. Voisi olla sellainen hetki, mistä voisi tehdä taulun? No kyllä varmasti.